Tässä videossa esitellään Jyväskylän Haglabin CNC-jyrsimen peruskäyttöä. Jyrsikopin sähköt menevät päälle täältä kytkimestä. Ohjaustietokoneen käynnistysnappi on tuossa. Jyrsinkaapin ovi toimii samalla suojana käyttäjälle. Yläreunan kytkin varmistaa, että jyrsinmoottori ei käynnisty ja automaattiset ohjelmat eivät voi olla käytössä silloin, kun ovi on auki. Lisäksi etupaneelin kytkimellä voi kytkeä moottorit kokonaan pois päältä, mikä kannattaa tehdä esimerkiksi kun asettaa kappaleita paikalle. Tietokoneen työpöydältä löytyy Linuxen sen pikakuvake. Aivan aluksi laite täytyy kotiuttaa. Sitä varten virrat voi kytkeä päälle. Ja oikeasta yläkulmasta löytyy Home All Axis, eli kotiuta kaikki akselit painike. Kun painiketta painaa, jyrsi lähtee liikkeelle ja kaikki akselit menevät kotiutuskytkimiin, jotta niiden nollakohta saadaan asetettua. Tämän jälkeen jyrsintä voi ohjata nuolilla käsikäytössä. Myöhemmin tähän tulee erillinen ohjain. Seuraavaksi täytyy asettaa työkappale paikalleen. Jyrsinpöydän koko on 60 x 36 senttiä ja siihen pystyy kiinnittämään kappaleita M6K:n lukkopulteilla. Erilaisia puristimia on tarkoitus tehdä myöhemmin lisää. Kappaletta kiinnitettäessä, jos on tarkoitus jyrsiä koko kappaleen läpi, täytyy alle laittaa jokin hukkapala, jotta pöytään ei tule reikiä. Mitä kovempaa materiaalia jyrsii, sen tiukemmin kappale täytyy saada kiinni. Nyt jyrsitään muovia, joten kiinnityksen ei tarvitse olla poikkeuksellisen vahva. Hyvä testi on kokeilla heiluttaa kappaletta. Jos sen saa käsivoimin liikahtamaan, se ei ole riittävän hyvin kiinni. Ylimääräiset osat kannattaa ottaa pois pöydältä, ettei pölysty ja niihin vahingossa törmää. Jyrsinterän kiinnityksessä käytetään ER11K:n holkkikiinnitystä, johon sopii terät 0,5 millistä 8 mm kokoon asti. Jos on tarpeen vaihtaa eri paksuiseen terään, täytyy holkki vaihtaa. ER11 holkit ovat kiinni mutterissa hahlolla, jonka irrottaminen vaatii vähän taitoa. Sisäosaa pyöritetään vähän kerrassaan ja samalla käännetään sivulle, kunnes löytyy oikea kohta, jolla sisällä oleva holkki saadaan irti. Joissain holkeissa se on merkattu pienellä nuolella, mutta tässä ei. Noin. Holkki napsahtaa sivusuuntaan, minkä jälkeen sen saa irti. Kunkin holkin päätyyn on kirjoitettu, minkä kokoiselle terän varrelle se sopii.
Uuden holkin paikalleen asettaminen tapahtuu painamalla. Holkki napsahtaa aika helposti paikalleen. Holkin hahlokiinnityksen tarkoitus on se, että se ei jää jumiin tuonne karan sisälle. Tällä kertaa käytetään jyrsintään 6 millin karpiditerää. Terää voi ensin kiristää sormikireyteen käsin. Terää asetettaessa täytyy varmistaa, että se ei ensinnäkään mene niin syvälle, että varsinainen teräosa menee holkkiin. Tämä on liian syvällä, koska holkki pureutuisi teriin. Sitä ei kannata myöskään jättää liian ulos, koska silloin se pääsee heilumaan. Yleisesti kannattaa katsoa materiaalin paksuus ja asettaa terän syvyys sen mukaan. Vähintään holkin pituuden verran pitäisi laittaa terää tuonne sisälle. Sitten terä kiristetään. Sopiva kireys on sellainen, mitä tämän mittaisilla vääntimillä saa ilman liian suurta voimankäyttöä. Jyrsinterät on erittäin teräviä myös silloin, kun ne on paikallaan, joten kannattaa pitää korkki siinä päällä, kunnes on valmis jyrsimään. Jyrsintäpolkujen tekemiseen on paljon eri ohjelmia, joita yleensä kutsutaan CAM eli Computer Assisted Manufacturing ohjelmiksi. Tässä tapauksessa käytän Linuxia sen Native CAM-ohjelmaa, jolla voi nopeasti tehdä yksinkertaisia polkuja. Nyt tarvitsen 17 mm reijän. Jyrsipolun tekemisestä tehdään myöhemmin tarkempi video. Siihen on niin monta erilaista tapaa, että tässä en mene siihen. Kun jyrsintäpolku on tehty, täytyy asettaa nollakohta, mihin se kohdistuu. Monesti nollakohta on työkappaleen yläpinnassa ja esimerkiksi jyrsinnän keskellä, mutta se voi ihan jyrsintäpolkua tehdessä määrittää. Tässä vaiheessa voi ottaa terästä tulpan pois ja ajetaan jyrsin käsiohjauksessa lähelle paikkaa, jos halutaan aloittaa. X- ja Y-koordinaatit voi laittaa silmämääräisesti, tai sitten tuossa on kamera, jolla saa tarkempia, mutta siitäkin myöhemmin lisää. Set, eli korkeussuunta on monesti vähän tarkempi, koska että kappaleen mitat tulevat oikeiksi. Siihen voi käyttää tällaista mittaanturia. Se asetetaan täällä kyljessä olevaan anturin eli proben reikään ja sitten pidetään sitä tuossa kappaleen yläpinnassa. Käyttöliittymän oikeasta reunasta löytyy painike Z on 0 with probe pad. Sitä painamalla tulee ilmoitus, että
Ovi pitää sulkea tai runpainiketta painaa, jotta automaattiset siirtymät on mahdollisia. Tässä tapauksessa ei voida sulkea ovea, kun pitää pitää tätä anturia paikallaan, joten pidetään sitä toisella kädellä paikallaan ja toisella kädellä painetaan etupaneelin runpainiketta. Moottori alkaa mennä hyvin hitaasti alaspäin. Kun se havaitsee sähköisen kontaktin, se menee ylös ja asettaa koordinaatin. Kun koordinaatit on nollattu, painetaan työkaluriviltä Reopen Current File -painiketta, joka päivittää näkymän niin, että näemme missä se on. Jyrsinterä näkyy pienenä kaartiona ja tässä nähdään, että se on nyt jyrsinnän aloituskohdan keskellä kappaleen pinnassa. Jos kaikki näyttää hyvältä, voi ohjelman käynnistää run-napilla. Jos jotain menee pieleen, niin pausinapilla voi keskeyttää. Jos kesken jyrsintää täytyy tehdä jotain muutoksia, kätevintä on pysäyttää jyrsin, kun se on ilmassa pause-napilla. Sen jälkeen oven voi avata. Ja jos täytyy vaikka imuroida pölyjä pois tai jotain muuta tehdä, niin se voi tehdä. Kun oven sulkee, terä käynnistyy taas ja ohjelmaa voi jatkaa run-painikkeella. Tässä tapauksessa piti ottaa pari kertaa uusiksi, kun tuo kappale on aika ohut ja muovi meinasi tukkeutua sinne rakoihin. Vähän jyrsintäjärjestystä ja asetuksia säätämällä lastut lähtee paremmin pois sieltä. Jyrsinnän lopussa on mielenkiintoista, että mitä tapahtuu kappaleelle. Nyt en laittanut mitään kiinnitystä, ja kappale vaan lähtee irti, kun jyrsintä on valmis. Sitä varten pysäytin tämän nyt oven avaamalla täsmälleen sopivassa kohtaa. Parempi olisi kiinnittää, jättää kappaleen pohjaan jonkinlaiset kiinnikkeet, että se pysyy paikallaan. Tämä kappale ei ihan kokonaan irronnut, joten täytyy irrottaa tuo koko muovi, että saa sen sieltä veitsellä otettua irti. Tässä vaiheessa kannattaa ajaa tuota jyrsintä vähän ylöspäin pois tieltä. Laittaa virrat pois ja terän päälle suojatulppa. Sitten vaan mutterit auki. Tässä näkyy, että pysäytin jyrsinä pikkuriikkisen aikaisin. Se ei ollut ehtinyt koko kierrosta vielä tuolla mennä, viimeistä kierrosta. Järkevää olisi jättää tänne pohjaan pienet sillat, mutta en nyt jaksanut niitä asettaa tätä demoa varten. Muovia on onneksi helppo jälkityöstää ihan vaan. Veitsellä saa tämän täältä irti. Veitsellä saa myös kätevästi kaikkein isoimmat purseet pois. Tämä muovi on polyeteeni, joka tekee erityisen paljon näitä purseita, paremmin jyrsintään sopivia muoveja, kuten polykarbonaattia ja akryyliä esimerkiksi, niin sopivilla asetuksilla ei tule juuri lainkaan purseita, mutta polyeteeni käytännössä aina vähän venyy
jyrsintäreunoista. Ne saa pois sitten. Ne voi myös ohjelmoida sellaisen jyrsintäpolun, että se lopuksi jyrsii vielä pinnat niin, että jyrsin itsessään jo saa nuo isoimmat purseet pois, mutta tässä tapauksessa ajattelin, että sama tehdä se käsin. Tästä kappaleesta on tulossa veneen hankaimiin palikka, jolla koitan saada kitinää pois, kun kaupasta ei löytynyt sopivaa uutta holkkia. Tuo seinämän paksuus on vaan 0,3 millin luokkaa, minkä takia se vähän taipuili, kun tätä ulkopintaa jyrsittiin, jonka takia ulkopinta jäi röpelöksi. Sisäpinta on hyvinkin sileä ja se tässä on tärkeämpi pinta. Ulkopinnan pystyy hiomaan käsiin. Yksi tapa olisi ollut laittaa sinne sisälle joku vahvike tuon ulkopinnan jyrsinnän ajaksi, ettei se taipuilisi, mutta tämä on nyt vasta koekappale, niin ei se niin haittaa. Voidaan tarkistaa toi sisämitta, jonka piti olla 17 milliä. Tässä ei voi liikaa voimaa laittaa, kun tuo on tosiaan ohutta muovia ja taipuu helposti, mutta tuosta nähdään asteikolta, että hyvin tarkasti 17 millissä ollaan. Käytön jälkeen on syytä siivota etenkin pölyt pois ja mieluiten laittaa kaikki tarvikkeet takaisin laatikkoon. Ja seuraavan on sitten helppo ottaa käyttöön. Kannattaa koittaa, ettei näiden kiinnikkeiden ja muiden mukana mene ihan kauheasti pölyä tuonne laatikkoon.